Vaimo sano eli penki. Kai pitäis olla varotaisen, mitäs massa se on rahat tai henki. Mutta kuitenkin aina voittaa lempi. Ehkä niin on parempi. Ehkä niin on parempi. Ei, ei, älä sano vastaan. Kun pomo käskee, sä hoidat työn raskaan. Teho tuotanto paskaa. Jokaisen lautanen täynnä ainoastaan. Ei voi arvostaa. Yeah.